hyppy. Pää ylhäällä. Kato mihin meet. Näin. Ja taas pää ylhäällä. Aina esteen jälkeen se meinaa siellä se vetää sen pää, jos se vetää. Sit vaan jatkat hyvin korjattu. Napakasti. Suutut vähän sille. Sanot sille, että mun kanssa ei pelleillä. Vaikutat vähän ääntä, käytät. Noin. No äänille aika herkkä. Katot mihin taas meet. Noin hyvin. Hyvä Nevia. Ja käännät juuri noin. Kati jää siihen. Hyvä ja pää ylös. Vielä se muuri. Hyvä Nevia. Tarkkana, että se menee siitä keskeltä. Hyvä.